Olen Riikka Semehkä ja johdan Kuntoutussäätiön tutkimus- ja kokeilutoimintaa. Kuntoutussäätiössä työskentelee noin 50 henkeä ja meillä käytäntölähtöisyyden tutkimus- ja kokeiluyksiköissä työskentelee heistä noin 40 henkeä. Näistä ihmisistä minun suoria alaisiani on noin kymmenkunta, ja heistä osa on meidän väliesimiehiä ja sitten osa muuten suoria alaisia. Mutta vastaan koko tämän yksikön toiminnasta. Mä olen johtanut tätä yksikköä vuodesta 2016. Oma taustani on sosiaalitieteissä. Olen väestöntutkimuksen dosentti ja toiminut tutkijana muun muassa Helsingin yliopistossa ja myös kansainvälisissä tutkimuslaitoksissa. Kuntoutussäätiössä olen työskennellyt vuodesta 2011. Tähän aihepiiriin olen tutustunut sekä tutkimustyössäni että sitten tässä, kun olen tehnyt tätä johtamistyötä ja sen ohessa ja sen osana kehittänyt työhyvinvointia Kuntoutussäätiössä. Työhyvinvoinnin johtaminen on tärkeä osa johtamisen kokonaisuutta. Ja se on kokonaisvaltaista, eli siihen liittyy sekä suoraan työhyvinvointiin vaikuttavia asioita, että sitten epäsuorasti asioita, jotka tukevat työhyvinvointia ja vaikuttaa siihen. Tätä suoraa tukemista on esimerkiksi mahdollisuus käyttää tuntityöaikaa liikuntaan meillä Kuntoutussäätiössä, mutta sitten epäsuorasti tietenkin työhyvinvointiin vaikuttaa myös vaikkapa sisäinen viestintä, toimintakulttuuri ja vaikkapa työntekijöiden osallistaminen organisaation kehittämiseen ja monet muut tämän tyyppiset tekijät. Työhyvinvoinnin johtaminen edellyttää ymmärrystä siitä, että mitkä asiat vaikuttavat työhyvinvointiin ja sitä myöskin, että miten ymmärtää ja tietää, miten niitä voi kehittää paremmaksi. Johtamisen osaamista omalla kohdallaan voi tietenkin kehittää, jos siihen on tarvetta ja motiivia. Ja minulla tosiaan tämä on osaksi, niin tätä tietoa on tullut tutkimustoiminnan kautta, mutta sitten sitä omaa osaamistani tällä alalla on kehittänyt jatkuvasti. Olen esimerkiksi tehnyt kehittämistehtäviä johtamisopinnossa, sellaisia, jotka liittyvät työhyvinvointiin, osallistunut Työturvallisuuskeskuksen parin päivän esimiestyöhyvinvoinnin kehittäjänä koulutukseen, päivittänyt tietoja useissa lyhyimmissä puolen päivän koulutuksissa ja saanut koutsausta tähän. Esimerkiksi nyt koronan alussa oli tämmöisiä ilmaisia keskusteluaamiaistilaisuuksia johtamisesta korona-aikaa, niin semmoiseen osallistuin ja sitten seurasin tietysti keskustelua tiedotusvälineissä ja muissa lähteissä, että mitä asioita pitäisi ottaa huomioon. Samoin nyt vastaavia tilaisuuksia on tästä hybridiaikaan siirtymisestä ja näitä kannattaa hyödyntää siinä oman osaamisen ylläpitämisessä ja kehittämisessä. Tämän johtajana olla kuunteleva ja osallistava ja mahdollistava ihmislähtöinen johtaja. Omaa yksikköä pyrin johtamaan siten, että tuloksena on hyvä työhyvinvointi ja samalla toiminnan tulosten laatu on korkea ja toiminta on taloudellisesti kestävällä pohjalla. Avainasia johtamisessa on se, että kuuntelee ja keskustelee henkilöstön kanssa. Mutta sitten samalla pitää koko ajan johtajan pitää mielessä vahva visio siitä, että mihin mennään ja mikä on se toiminnan kokonaisuus, eli sellainen kokonaisuuskuva. Tietenkin näiden asioiden avaaminen ja keskustelu niistä henkilöstön kanssa on myös tärkeää. Ja samoin se, että henkilöstö pääsee mukaan näiden kehittämisvaiheeseenkin. Meillä Kuntoutussäätiössä on useita erilaisia työhyvinvointia edistäviä rakenteita. Meillä on näitä suoraan työhyvinvointiin vaikuttavia rakenteita, esimerkiksi tämä mainittu mahdollisuus käyttää liikuntaan tuntityöaikaa viikossa. Sitten tällä hetkellä meillä on tarjolla tästä tyhy-joogaa muutaman kerran vuoden mittaan. Ja aikaisemmin on ollut esimerkiksi pilatesta tai erilaisia liikuntamuotoja, jumppamuotoja. Ja aiemmin meillä oli jopa omaa kuntosalia uima-allas. Sitten on erilaisia yhteisöllisiä tilaisuuksia, kuten pikkujouluja ja kesäjuhlat ja erilaisia yhteisöllisiä foorumeita, joita on kehittänyt
tämmöisiä vapaamuotoiset torstai-kahvit on viikoittain ja epävirallisia tämmöisiä keskustelutilaisuuksia, missä henkilöstö voi kertoa omista tutkimustuloksista tai jostain muista mieltä kiinnostavista aiheista, tämmöisiä Raw-back-keskusteluja. Ja meillä on tällaisia erilaisia yhteisiä rituaaleja, jotka myöskin on tärkeitä. Esimerkiksi aina kun saadaan uusi hanke, niin tarjotaan kakkua, mikä on nyt korona-aikaan, kun ollaan tehty etätöitä, niin on jouduttu tyytymään virtuaaliseen kakun kuvaan ja varmasti kaikki odottaa innolla, että päästään sinne yhteisen kahvipöydän ääreen niitä kakkuja syömään. Meillä työhyvinvointia lisää myös se, että meillä on jo ennen koronaa ollut varsin vapaat etätyömahdollisuudet, mikä helpottaa työn ja perheen tai työn ja muun elämän yhdistämistä. Eli meillä on saanut jo aikaisemminkin työskennellä aina muualla kuin toimistolla silloin, kun se työtehtävien puolesta on mahdollista. Ja tämmöisessä asiantuntijatyössä, kuten meidän tutkimusyksikössä, niin se aika usein on mahdollista ollut. Mutta toki nyt näin pitkää yhtäjaksosta muualla työskentelyä kuin korona-aikaan, niin ei ole aikaisemmin ollut. Ja ihmiset jo odottaa sitä, että päästään takaisin toimistolle. Saa nähdä sitten, että kuinka paljon sitten ihmiset siellä tulee aikaa viettämään. Että nyt kuitenkin ihmiset tuntuu, että se aiemminkin vapaa etätyöskentely niin todennäköisesti tulee lisääntymään tulevaisuudessa. Meillä lisäksi on tärkeää se, että työntekijöitä osallistetaan erilaisissa prosesseissa. Esimerkiksi strategiaprosessissa niin henkilöstöä on kuultu erilaisissa työpajoissa. Meillä nyt alkoi uusi strategiakausi ja sitä tehdessä osallistettiin henkilökuntaa ja samoin oli edellisen strategian valmistelussa. Tutkimusyksikön sisäinen organisaation muutos, joka tehtiin vuoden 2018, niin se tehtiin hitaasti osallistaen sille, että me käsiteltiin meille tärkeitä asioita ja sitä, mihin suuntaan haluttiin yksikköä kehittää, niin useissa eri kehittämispäivissä ja sitten siltä perustalta sitten tein sitten sen nykyisen organisointimallin. Työntekijöiden työhyvinvointia seuraa ennen kaikkea esimiehet ja esimiesten kokouksissa käydään läpi kunkin ryhmän työn hyvinvointiin liittyvä tilanne. Ja lisäksi tätä tilannetta kartoitetaan säännöllisesti kyselyjen avulla. Esimerkiksi koronaepidemian aikaan meillä tehtiin 2 kyselyä, joiden perusteella sitten kehitettiin erilaisia toimenpiteitä esimerkiksi ergonomian ja työhyvinvoinnin ja yhteisöllisyyden parantamiseksi. Ja näitä toimenpiteitä osin suunniteltiin yhdessä työntekijöiden kanssa. Esimiehiä ja vastuuhenkilöitä koulutetaan sisäisissä työpajoissa ja heidän kanssaan on suunniteltu yhdessä esimerkiksi tämä toimistolle paluu ja uusi hybridiaika. Ja sellainen mun mielestä ihan mielenkiintoinen toimintamalli oli kun meillä vuonna 2008 toteutettiin tällainen TYTY-ohjelmakokeilu, jossa oli erilaisia työn hyvinvointia lisääviä ja työkykyä tukevia toimintoja, joista työntekijät sai valita mieleisiä ja tarpeelliseksi kokemiaan. Näitä oli esimerkiksi stressin hallintaan, uneen ja nukkumiseen, fyysiseen kunnon ylläpitoon liittyvää neuvontaa ja sitten eri teemoihin liittyviä esimieskeskusteluja, esimerkiksi oman työuran suunnitteluun tai oman osaamisen kehittämiseen tai oman työkuorman pienentämiseen liittyviä keskusteluja. Ja sitten erilaisia yhteisöllisyyttä tukevia ja työympäristöä parantavia ryhmätoimintoja. Se oli hyvin onnistunut kokeilu, mutta sitä ei sitten sen jälkeen enää jatkettu meidän yksikössä, mutta seuraavana vuonna sitten samanlainen kokeilu toteutettiin tuolla meidän kuntoutuspalveluiden yksikössä. Työn merkityksellisyyden johtaminen kokoaa hyvin erilaisia työhyvinvointiin liittyviä osatekijöitä. Eri ihmisille työ merkitsee eri asioita. Voi olla esimerkiksi toimeentulo tai uralla kehittyminen tai eteneminen tai työn sisällöt, jotka painottuu ihmisille eri tavoin. Eli työn merkityksellisyyden kokemus lähtee yksilöstä, mutta siihen voi vaikuttaa sekä positiivisesti että negatiivisesti johtamisen avulla. Työn merkityksen johtamisesta voisi puhua pitkään, mutta mä listaan tässä muutamia sellaisia asioita, jotka siihen liittyy ja miten niihin niin kuin ensisijaisesti voi johtamisen avulla vaikuttaa, vaikka toki jokaiseen niistä olisi
voisi puhua pitkään jokaisesta kohdasta ihan erikseenkin. Eli merkityksellisen kannalta tärkeää on itsensä kehittämisen ja itsensä kasvamisen mahdollisuudet. Esimerkiksi se, että organisaation arvot on yhteisiä, samoin se, että arvot toteutuvat sisäisessä organisaatiokulttuurissa ja organisaation toiminnassa, ja että toiminta on oikeudenmukaista ja johdonmukaista. Samoin itsensä kehittämisen ja ihmisenä kasvamisen kannalta on tärkeää se, että minkälaiset mahdollisuudet ihmisellä on oppia työssä ja edetä työuralla haluamansa suuntaan. Ja näitä kannattaa käydä näitä jälkimmäisiä läpi esimerkiksi kehityskeskustelussa ja kysyä ja keskustella ihmisen kanssa, työntekijän kanssa siitä, että minkälaisia toiveita ja tarpeita hänellä on ja tehdä sitten yhdessä suunnitelmia niiden suhteen. Oman täyden potentiaalin toteuttamista voi tukea esimerkiksi antamalla turvallista tilaa ideoille ja mahdollisuus myös muokata omaa työtä. Ykseys toisten kanssa siitä näkökulmasta on tärkeää, että työyhteisön yhteenkuuluvuuden vahvistamista tehdään, ja tässä on hyvä käyttää osallistavia menetelmiä. Yksi osa työn merkityksellisyydestä on toisten palvelemisen näkökulma, ja tästä näkökulmasta organisaation merkityksen ja työn tulosten ja niiden tulosten arvon näkyväksi tekeminen on tärkeää, samoin esimerkiksi onnistumisten juhliminen yhdessä. Innoituksen näkökulmasta tärkeää on sellainen yhteisen innostuksen jakaminen ja arvostaminen ja yhteisen vision kirkastaminen ja eräänlainen toiveikas tulevaisuuspuhe. Todellisuusnäkökulma on yksi näitä työn merkityksellisyyden osatekijöitä. Siitä näkökulmasta tärkeää on työpaikan psykologinen turvallisuus ja suvaitsevaisuus ja rakentava ja realistinen suhtautuminen haasteisiin. Eli esimerkiksi se, että tiedostetaan se, että on ihan normaali elämään kuuluva asia, että ongelmia tulee ja asiat mutkistuu ja se ei ole mikään sellainen asia, mihin tarvitsee suhtautua mitenkään liian negatiivisesti, eli asiat kyllä hoituvat. Sitten tärkeää on jännitteiden tasapainottaminen, esimerkiksi minä ja muut oleminen suhteessa tekemiseen. Tässä tärkeää on hyvän työyhteisökäyttäytymisen tukeminen, empatia, oikeudenmukaisuus ja tasapuolisuus. Ja se, että tekemisen lisäksi otetaan huomioon tunteita, esimerkiksi tämä mainittu yhteinen iloitseminen, mutta myös surujen jakaminen, jos sellaisia tulee vastaan. Psykologinen turvallisuus on tärkeää muun muassa siksi, että ideointi ja luovuus ja kokeileminen onnistuu. Ja muutenkin työhyvinvoinnin ja työssä viihtymisen näkökulmasta. On hyvä sanoittaa ja tuoda esiin se, että aloitteellisuus ja ideointi on tervetullutta. Samoin kuin se, että ei haittaa, jos sattuu munkia tai epäonnistumisia hyvästä yrittämisestä huolimatta. Mutta tämä sanottaminen ei kuitenkaan riitä. Siihen tarvitaan lisäksi tekoja. Esimerkiksi sitä, että henkilöstö huomaa, että heidän ideansa otetaan vakavasti ja jos mahdollista, niitä aletaan edistämään. Ja niistä saa kiitosta. Virheiden kohdalla taas on tärkeää, että niihin suhtaudutaan ymmärtävästi. Ja joskus voi ottaa myös esimerkki. Johtajalle ja esimiehellekin sattuu virheitä tai tulee epäonnistumisia, eikä se ole mitenkään hirvittävä asia. Tärkeää on se, että yhteisöllisyyttä ja positiivista tunneilmastoa tuetaan eri tavoin. Esimerkiksi yhteisillä epävirallisilla aamukahveilla, yhteisillä tilaisuuksilla, kehittämispäivien ideoinnissa. Kun me tunnemme toisemme ihmisinä ja viihdymme yhdessä, niin pienenee kynnys ehdottaa uusia ideoita tai epäonnistua. Ja samoin täällä parannetaan työpaikan sisäisiä suhteita ja esimerkiksi käyttäytymiskulttuuria. Etätyön aikana johtaminen on selkeästi minun mielestä haastavampaa ja vaatii uudenlaisia keinoja. Haasteina ovat esimerkiksi tällaiset asiat kuin, että se, että joku työntekijän ongelmat tai pahoinvointi voivat jäädä huomaamatta. Ja tämän takia meillä esimiehet on vastuutettu pitämään tiiviisti yhteyttä alaisiinsa sekä kahdenkeskisesti että ryhmissä.
Eli me lisäsimme vuorovaikutusta erilaisin säännöllisin keinoin sekä epävirallisia että virallisia kokoontumisia. No, tässä sitten varmaan osin tämänkin takia niin etäkokousten tiivis tahti on etätyön aikana osoittautunut yhdeksi haasteeksi. Samoin sitten ergonomia-ongelmat tunnistettiin pulmaksi. Ergonomia helpotettiin esimerkiksi sillä, että työpaikalta sai käydä hakemassa vaikkapa työtuolin tai jotain muita työvälineitä. Etäkokousten tiivistä tahtia puolestaan on yritetty helpottaa tauottamalla. Esimerkiksi lopetetaan kokoukset vähän aikaisemmin kuin tasalta ja varaamalla aikaa ruokatuntiin sekä sitten kannustamalla kävelykokouksiin ja muistuttamalla mahdollisuudesta liikkua tunnin verran viikossa työajalla. Tämän suhteen muuten oli mielenkiintoista, että samanlaisia tauotukseen liittyviä ideoita selkeästi käynnistyi samaan aikaan eri puolilla eri organisaatioissa. Hyvinvointiin liittyvistä asioista kysyttiin koronan aikana henkilöstölle osoitetulla kyselyllä, koko säätiön henkilöstölle osoitetulla kyselyllä sekä koronan alkuvaiheessa että sitten myöhemmin uudestaan. Ja näiden kyselyn perusteella sitten nähtiin, minkälaisia haasteita oli ja miten ne kehittyivät ajassa. Selkeästi näytti siltä, että ergonomiaan liittyviä haasteita oli pystytty helpottamaan. Varmaan osin ihmiset itse omatoimisesti, mutta ehkä osin myös sen avulla, että näitä työvälineitä ja työtuoleja pystyi hakemaan toimistoon. Muita haasteita oli tosiaan tämä tauottaminen. Ja sitten toisaalta, ja tämä näkyy ehkä vielä enemmän siinä jälkimmäisessä kyselyssä, niin tällainen yhteisöllisyyden tunteen heikentyminen. Ja siihen liittyviä vahvistavia toimenpiteitä ideoitiin sitten yhdessä henkilöstön kanssa. Niihin kuului esimerkiksi se, että päätettiin pitää kamerat auki aina mahdollisuuksien mukaan kokouksissa, mutta ainakin kokousten alussa ja lopussa, ja vaihtaa epävirallisesti lyhyesti kuulumisia ennen kuin mentiin asiaan kokouksissa. Sitten sisäistä viestintää lisättiin. Esimerkiksi tuli tämmöinen yksikön johtajan viikkokirje. Meillä oli semmoisia kehittämispäiviä, missä käytiin läpi toisten ryhmien kuulumisia ja sitä lisättiin sillä sitä muiden työn tuntemusta. Yksikkökokouksiin lisättiin tällaista orinaosuutta, missä pääsi sitten keskustelemaan pienemmissä ryhmissä näiden muiden kollegojen ja työntekijöiden kanssa. Sitten sellainen asia, mikä myös liittyy tähän koronaan ja työhyvinvointiin, oli esimiesten työhyvinvointi ja jaksaminen. Nimittäin esimiehet on ollut kyllä myös korona-aikaan aika kovilla, kun he ovat huolehtineet näiden alaistensa työhyvinvoinnista ja jaksamisesta. Ja tässä sitten erilaiset keskustelut ja vertaistuki ja sitten esimiesten työpajat ja yhteiset foorumit ovat olleet tärkeitä. Työntekijöitä muistutan positiivisessa hengessä pitämään huolta omasta työhyvinvoinnistaan. Sekä silloin, kun me puhutaan yhdessä, että sitten näissä yksikönjohtajan viikkokirjeissä. Esimerkiksi muistutan lyhyesti tauotuksesta ja kävelykokouksista ja liikunnasta ja kaikenlaista mukavasta tekemisestä, mitä voi muutenkin tehdä. Eli pidän yllä tästä positiivista ja toiveikasta mielialaa, mutta tunnistan ja tunnustan myös negatiiviset fiilikset. Meillä on joka viikko sellainen yhteinen epävirallinen puolen tunnin kahvihetki ja siellä sitten voidaan myös käydä läpi sitä, että miltä tuntuu, kun harrastukset on loppunut tai ei ole nähnyt työkavereita pitkään aikaan tai muuten perhettä, sosiaalisia suhteita ei pysty samaan aikaan hoitamaan. Osin yritän myöskin itse antaa näistä esimerkkiä, esimerkiksi ajoittain osallistun tavallaan kävelykokouksen muodossa näihin kahvihetkiin tai johonkin muihin kokouksiin, jos se on muuten mahdollista, että ei tarvitse olla koneen ääressä. Yritän ottaa huomioon kokouksessa sen, että siihen jäisi se pieni tauon paikka kokousten väliin, jos mahdollista, ja tämän tyyppisiä asioita. Omasta työhyvinvoinnistani yritän huolehtia liikkumalla ja nauttimalla mukavasta tekemisestä. Pidän esimerkiksi ruoanlaitosta ja lukemisesta ja äänikirjoista ja ulkoilusta. Yritän
saattaa ottaa omaakin kalenteriani ja olen merkinnyt lounasajat kalenteriin ja yritän pitää ne vapaana, että sillä tosiaan ehtisi hetkeksi hengähtää ja tehdä tai syödä lounasta. Minulla on erittäin mielenkiintoinen työ, mistä pidän paljon ja työn imu on vahva. Se ja samoin se, että tehtävääkin on paljon, niin saattaa joskus kyllä vaikuttaa siihen, että oman työajan rajaaminen on haaste ja siinä on itsellä vielä opeteltava. Työhyvinvointia edistävistä toimintamalleista, niin tässä on kertonut aika monenlaista, mitä me tehdään kuntoutussäätiössä ja uskoisin, että niistä aika montakin on sellaista, mitä voisi eri organisaatioissa kokeilla. Noita isompia ja pienempiä asioita ja ihan kaikista, mitä tässä on kuvannut, niin sanoisin, että kannattaa kokeilla, jos yhtään tuntuu siltä, että sopisi omaan organisaatioon. Työhyvinvoinnin johtamisessa ehkä on useita eri tasoisia haasteita, mutta ehkä se niin kuin perustava asia on siinä on se ajan ottaminen ja asiaan keskittyminen. Eli se, että miettii työhyvinvoinnin johtamiseen liittyviä asioita ja toteuttaa sitten sitä kehittämistä. Yksi semmoinen ihan käytännön haaste on se, että ihmiset on kovin erilaisia. Eli se, mikä parantaa jonkun ihmisen työhyvinvointia, ei välttämättä toimi samalla lailla jonkun toisen ihmisen kohdalla. Ja tämä pitäisi sitten myös pystyä ottamaan huomioon niissä toimenpiteissä, mitä tehdään. Meidän työhyvinvointia parantava tai vahvistava toiminta on parantanut mun mielestä selkeästi meidän työpaikan tunneilmastoa ja vahvistanut yhteisöllisyyttä ja sitoutumista työyhteisöön ja myös yhteisiin päämääriin. Ja todennäköisesti se on myös parantanut tuloksia ja tavoitteiden saavuttamista, mutta sellaista selkeää vertailuaineistoa minulla ei ole, että voisin ihan varmaa tutkimustietoa tämän pohjaksi antaa. Työhyvinvoinnin johtamisen välittömät tulevaisuuden kysymykset liittyy varmaankin tähän työhyvinvoinnin johtamiseen hybridityössä. Ja siinä esimerkiksi sellaisia kysymyksiä on, että miten saataisiin niin käyttöön parhaat puolet etä- ja lähityöstä, kun niitä nyt pystytään sitten jatkossa yhdistelemään. Ja miten vahvistetaan yhteisöllisyyttä sellaisessa mallissa, missä saattaa olla niin, että osa ihmisistä on enimmäkseen etänä ja osa paikalla, siten ettei synny mitään eriarvoisia tai eriytyneitä ryhmiä. Samoin meillä on aika paljon nyt uusia rutiinien rakentamista ja sekin on ihan nyt oikeasti haaste, että kun palataan töihin, niin siinä tapahtuu taas iso muutos työtoimistoihin, niin tapahtuu iso muutos siinä, että kohdataan enemmän ihmisiä ja on uusia rutiineita, joudutaan luopumaan vanhoista näistä etätyön aikaisista rutiineista, joita on siinä aikana joutunut muodostumaan. Tämäkään ei ole mikään sellainen ihan helppo asia. Muutokset on aina sellaisia, jotka haastaa ja saattaa aiheuttaa stressiä ja tässäkin ihmisten kokemus ja ihmisten ominaisuudet vaikuttaa siihen, että miten kukin asian kokee. Isompi työhyvinvoinnin kehittämisen tulevaisuuden suunta saattaa olla se, että työn merkityksellisyyden johtamisen näkökulma tulee olemaan sellainen uusi tärkeä tapa käsitellä työhyvinvoinnin kehittämistä ja parantamista jatkossa.